Tervetuloa taas uuden katsauksen pariin. Tänään meillä on pöydällä todella mielenkiintoinen tapaus, eli otamme täydellisen syyniin talouspalvelun nimeltä +1. Tämä on siis palvelu, joka käytännössä lupaa heittää pelastusrenkaan niille, jotka ovat hukkumassa kalliisiin velkoihin. Mutta onko tämä oikeasti kaiken sen markkinointipuheen arvoinen vai pelkkää sanahelinaa? Otetaan siitä tänään selvää kylmien faktojen ja lukujen avulla. Voiko maksuhäiriömerkinnällä muka oikeasti saada lainaa? Tämä on muuten kysymys, joka ihan ymmärrettävästi herättää monissa valtavasti ahdistusta ja jotta epätoivoa. Me kaikki tiedetään, että luottotietojen menetys on aivan valtava stressin aihe. Tuntuu vähän siltä, että ovet paukkuvat kiinni joka suunnasta, eikö vain? Meidän tavoitteena tänään on antaa teille ihan puhtaan objektiivinen analyysi siitä, mitä vaihtoehtoja tuolla todellisuudessa on tarjolla. Okei, hypätään suoraan asiaan. Tässä on meidän tämän päivän reitti. Katsotaan ensin, onko tässä uusi toivo maksuhäiriöisille. Sitten selvitetään, mikä +1 oikeasti on, kenelle näitä lainoja ylipäätään myönnetään, perätään tarkat korot ja kulut ja lopuksi lyödään yhteen plussat ja miinukset. Joten mennäänpä suoraan ykköskohtaan. Uusi toivo maksuhäiriöisille. Velkakierre on nimittäin aivan armoton juttu. +1 on rakennettu nimenomaan näihin superhaastaviin tilanteisiin, siis erityisesti teille, joilla saattaa olla useita todella korkeakorkoisia velkoja päällekkäin ja jotka etsitte sitä yhtä oikeasti hallittavissa olevaa maksusuunnitelmaa. Meidän tehtävä on nyt raivata se kaikki markkinointijargon sivuun ja katsoa, onko tässä kyseessä aito pelastusrengas kurimuksessa kamppaileville. Tämän koko palvelun pihvi on siinä, että kyseessä on ihan puhtaasti yhdistelylaina. Ja hei, tämä on muuten elintärkeä huomio. Täältä ei siis haeta rahaa mihinkään uuteen taulutelevisioon tai äkkilähtöön etelään. Ei todellakaan. Se on yksi ainoa laina, jota käytetään tasan tarkkaan aiempien, kalliiden, pikavippien ja muiden velkojen kuittaamiseen. Se on puhtaasti työkalu sun oman talouden hallintaan. Siirrytään kakkoskohtaan. Mikä tämä +1 oikeasti on? Kurkataan vähän konepellin alle. Ennen kuin kenenkään kannattaa antaa talouttaan vieraisiin käsiin, on ihan pakko tietää, kenen kanssa ollaan tekemisissä. Aika useinhan sitä automaattisesti ajattelee, että maksuhäiriöisille suunnatut palvelut on jotain enemmän tai vähemmän hämäjiä pikalainafirmoja. Mutta +1 kohdalla todellisuus on vähän toinen. Tämä ei ole mikään nopea pikavippi, vaan tiukasti säännelty ruotsalainen yhdistelylainapalvelu, jonka taustalla häärää sellainen yritys kuin 009 AB. Vaikka +1 tuotiin tänne Suomen markkinoille vasta aika äskettäin vuonna 2025, niin yhtiöhän on itse asiassa perustettu Ruotsissa jo niinkin aikaisin kuin 2016. Niillä on siis takana melkein 10 vuoden historia, ja tänä päivänä peräti yli 20 000 asiakasta. Mikä tärkeintä, he toimivat suoraan Ruotsin finanssivalvonnan tarkan silmän alla ja ovat kaiken lisäksi keränneet satoja tosi hyviä asiakasarvioita naapurimaassa. Seuraavaksi kolmoskohta. Kenelle näitä lainoja sitten oikein myönnetään? Mennään kriteereihin. Juttu on nimittäin niin, että ihan kuka tahansa ei todellakaan kävele sisään ja saa lainaa. Kriteerit on yllättävänkin tiukat. Ensinnäkin ikäraja on poikkeuksellisen korkea. Hakijan pitää olla vähintään 25-vuotias. Sitten vaaditaan tietysti säännölliset tulot ja osoite Suomessa. Mutta entäs se huoneessa oleva norsu, eli maksuhäiriömerkintä? Vastaus on kyllä, se hyväksytään. Mutta, ja tämä on iso mutta, ainoastaan ehdollisena. Ja tässä tullaan juuri siihen pieneen pränttiin. Maksuhäiriömerkinnän omaivilta vaaditaan nimittäin lähes poikkeuksetta yhteishakija. Eli lainan saaminen maksuhäiriöisenä ei tosiaankaan ole mikään taikatemppu. Se vaatii ihan yksinkertaisesti sen, että joku toinen, jolla on täysin puhtaat luottotiedot, on valmis astumaan remmiin ja ottamaan sen riskin yhdessä sun kanssa. On myös tosi tärkeää käydä läpi ne tapaukset, joille tulee automaattisesti punainen valo. Eli älä suotta edes vaivaudu täyttämään hakemuksia, jos satut olemaan toiminimiyrittäjä tai jos olet jo tällä hetkellä virallisessa velkasaneerauksessa. Nämä on ihan ehdottomia poissulkevia kriteereitä tälle palvelulle. No niin, sitten lukuun 4. Korot, kulut ja se karu todellisuus. Lyödään vähän numeroita pöytään. Katsotaanpa, mitä tämä lysti ihan oikeasti maksaa. Otetaan esimerkiksi 10 000 eli 10 000 euron laina 5 vuoden maksuajalla. Nimelliskorko on aluksi huimat 17,5%. Sitten kun siihen leivataan päälle vielä 150 euron vuosimaksu, niin todellinen vuosikorko pomppaa yli 21%. Mitä tämä tarkoittaa euroissa? Sitä, että koko roskan hinnaksi tulee yli 16 000 euroa.
Tehdään tämä nyt ihan kristallinkirkkaaksi. Vaikka tämä palvelu voikin pelastaa sut useiden laskujen pinolta, niin tämä alkuperäinen laina itsessään on edelleen todella kallis. Mutta hei, tässä on itse asiassa eräs hopeareunus, jota ei ihan joka paikasta löydy. +1 nimittäin ihan oikeasti palkitsee siitä, että hoidat asiasi kunnolla. Jos maksat lyhennykset täsmälleen ajallaan, he tiputtavat sun lainan korkoa 0,4% joka ikinen vuosi ensimmäisen 4 vuoden ajan. Eli siitä tulee sellainen aika kiva konkreettinen kannustin hoitaa hommat kotiin. Mites tämä koko prosessi sitten pyörii käytännössä? No, ekaksi haet yhdistelylainaa netistä. Summat pyörii 5 ja 30 tonnin välillä. Sen jälkeen tapahtuu jotain poikkeuksellista. Joka ikinen hakemus käsitellään manuaalisesti. Siellä on siis oikea ihminen, joka katsoo sun tilanteen läpi, ja tässä menee yleensä päivä tai 2. Sitten 3. ja ihan supertärkeä pointti. Sitä rahaa ei muuten missään vaiheessa siirretä sun omalle pankkitilille. +1 nimittäin maksaa suoraan ne sun vanhat velkojat pois. Piste. Sitten ollaankin jo osiossa 5. Plussat, miinuset ja lopullinen yhteenveto. Nyt on aika vetää tämä kaikki data yhteen ja katsoa kokonaiskuvaa. Aloitetaan plussista. Tämä on siis tiukasti valvottu ja historian perusteella erittäin luotettava toimija. Tämä tarjoaa aidon mahdollisuuden maksuhäiriömerkintäisille, vaikkakin sitten sen yhteishakijan avulla. Se myös ihan oikeasti kokoaa ne sun miljoonat pikkulaskut yhdeksi selkeäksi kokonaisuudiksi korkolaskeajan myötä. Ja hei, se oikea ihmiskontakti siellä hakemuksen manuaalisessa käsittelyssä voi olla juuri se ratkaiseva juttu, jolla ahdistava velkakierre saadaan lopulta poikki. Mutta sitten ne miinukset, jotka sun on aivan pakko pitää mielessä. Se lähtökorko, eli 17,5%, on kerta kaikkiaan kallis. Sitten on se tiukka 25 vuoden ikäraja ja tuo 150 vuodessa tuomaan lisälaskua. Ja totta kai, jos sulla on se maksuhäiriön merkintä, sen yhteishakijan löytäminen voi olla oikeasti aivan valtava kynnys. Yrittäjät taas jätetään suoraan ulkopuolelle. Pidetään siis mielessä, tämä ei ole mikään taikasauva. Se on enemmänkin sellainen, kallis astinlauta, jonka avulla voi pikkuhiljaa saada omat luottotiedot takaisin kuntoon, jotta lainan voi myöhemmin kilpailuttaa jossain muualla halvemmaksi. Ja tämä kaikki kiteytyy tähän yhteen todella ison kysymykseen, jota sun on ihan pakko pysähtyä miettimään ennen hakemuksen lähettämistä. Onko +1 oikeasti se sun ensimmäinen ratkaiseva askel takaisin kohti puhtaita luottotietoja ja mielen rauhaa, vai onko se pahimmassa tapauksessa vain yksi uusi, hurjan kallis riippakivi entisten joukkoon? Punnitkaa omaa tilannettanne ihan rauhassa näiden faktojen pohjalta. Hei, valtava kiitos, että olitte mukana tässä katsauksessa. Pitäkää huolta itsestänne ja taloudestanne ja nähdään taas seuraavan kerran uusien faktojen parissa.